Mä se taas kovin joulu. En mä tiedä tuleeko sitä videolle. Otetaan mitä Kohvi sanoo. Oli hyvä. Ei. En suosittele. Muuta kuin hifkipaneeli. En muille. Paskaa tänne suuhun. Hyvin helvattu. Moikka. Miksi mä tykkään siitä? No en tiedä. Sä oot piiloon hifkipaneeli. Tykkäsit niitä karhukissoja silloin kakar. Mut kalja kun kalja, niin pakko tää juoda, ettei me hukka. No kerro mausta jotain. Mitä sä niinku koet siinä? Tässä on joku hemmetin pahvimaku. Onko pureskelisi jotain ruskeita pakkauspahvia? Ja sellainen maku tulee. Kun tulee pahvilaatikosta se haju. Ja tää maistuu semmoiselta. Eikö toi ole vähän sellainen maanläheinen maku? Ei todellakaan. Ei. No voi sanoa se perunakellari. No mutta onko raikas? Ei todellakaan. Se on kaukana raikkaudesta tämä. Hyvin helvata. Mut mä ostan noita paljon, tykkään. Kalja kuin kalja. Pakkohan se on vetää. Se siitä ja loput kirjeessä. Heippa.